Moikka! Tänään on maanantai ja tästä suunnilleen 2 viikon päästä mä muutan mun ensimmäiseen omaan asuntoon. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä tällaisen videon, missä mä ehkä kerron, että mitä hankintoja mä oon tehnyt mun omaan kotiin ja että miten mä oon valmistautunut tähän muuttoon jo täällä mun suuressa huoneessa. Mut ihan eka mä voisin näyttää muutaman sellaisen jutun, mitä mä oon ostanut. Siis pari tällaista puista laatikkoa, koska mä ajattelin, että kuitenkin se on hyvä, että on jotain tällaisia laatikoita, mihin voi laittaa vaikka koruja tai jotain tällaisia meikkeitä jotain. Niin. Sitten mä ostin 3 tällaista purkkia. Näihin voi laittaa jotain pastaa, riisiä, muroja, jotain tämmösiä. Mä ajattelin, että mä pistän ne silleen söpösti tälleen hyllyyn ja sitten ne on siinä hyllyssä silleen hienosti. Sitten mulla on täällä tällainen pahvilaatikollinen jotain astioita. Mä oon kyllä pakannut nää jo, mutta ehkä mä voisin silti vähän näyttää näitä. Ikeasta mä oon ostanut 2 kappaletta tällaista tai siis lasihommelia, jos on tää korkki. Sitten mä löysin Kirppareelta tällaisen ihan sairaan söpön pink karahvin. Tää on tällainen tosi pieni ja pinkki. Se on tosi söpö, niin mulla oli pakko ostaa tää. Ostin 4 kappaletta tällaisia söpöjä lautasia. Näistä voi syödä vaikka jotain salaattia tai ihan mitä vaan ruokaa. Ne on niin söpöt, niin mulla oli pakko ostaa nää. Tuolla on hienosti meidän matto, mikä me ostettiin. Mä en oikein nyt saa sitä tuolta, kun se on tuolla tommosen romukasan keskellä, mutta semmonen karvamatto. Semmonen iso. Ja sen vieressä on toinen karvamatto tommosessa hienossa muovipussissa. Mä en nyt tiedä, mitä mä sanoisin tästä kasasta, joka täällä vallitsee täällä meidän alakerrassa, mutta nämä pahvilaatikot on siis kaikki Ikeasta. Ja sitten tosiaan mummilta saatiin tämmönen kasa kaikenlaista. Ja Miirullakin on täällä jotain asiaa selvästi. Ja täältä mun huoneesta me purettiin tommonen kaappi. Se nyt on siis tässä tuollain osissa. Me tehdään siitä astiakaappi meidän keittiöön, niin me otetaan se kans mukaan. Sitten mä oon jo tässä vähän koittanut pakkailla kaikenlaista. Tää nyt on vajaa tää 1 boksi tässä, mutta siihen tulee varmaan vielä astioita. Tässä on just näitä astioita, mitä mä esittelin tuossa aluksi. Ja siellä on sitten myös parit muumiastiat, mitä mä otan täältä kotoa. Sitten täällä banaanilaatikossa on jotain mun kesävaatteita ja se on näköjään kulho, minkä mä otan myös mukaan. Täällä löytyy jotain ihan random tavaraa. Tää on vähän niinku tällainen askartelulaatikko. Tähän mä oon kasannut tällaisia tavaroita, mitä mä en tuu varmaan ottamaan mukaan, joita mä en tarvi. Tässä sotkun takana on lisää pahvilaatikoita. Sitten täältä löytyy Ikean kasseja. Mun seuraavana projektina pitäisi purkaa mun pöytä. Mä en tiedä miten ihmeessä mä saan sen purettua, kun siinä on kauheasti kaikki juttuja. Mutta mä yritän purkaa sen ja sitten jotain vaatteita pitäisi laittaa johonkin pahvilaatikkoon. No niin, nyt mun seuraavana projektina on käydä mittaamassa meidän auton takakontin tila, koska mun pitää saada kaikki meidän kamat mahtuu sinne, joten mulla on mittanauha ja mä käyn mittaamassa sitä auton takakonttia. Sehän on siellä ihan lopussa vasta. Niin, totta. Arvatkaas, missä mä tänään kävin. Taas Ikeassa. Sieltä tulee mukaan patja. Mä ostin Ikeasta itselleni tämmösen perusrepun, koska mun nahkareppu on tosi huono mun selälle ja mun selässä on ongelmia. Tänään mä ajattelin, että mä otan projektiksi vielä purkaa varmaan vaaterekin, koska sen saa osin ja mä haluan ottaa sen mukaan. Ja sitten mä varmaan tässä kun mä viikonloppuna käyn siellä uudella asunnolla, niin mä vien sinne jo vähän mukanani vaatteita. Niin mä pakkaan niitä tohon matkalaukkuun jo valmiiksi tänään. Tää olisi tarkoitus purkaa tästä tänään. Toin siis nämä tavarat siskoni huoneeseen, koska ne ei mahu mun omaan huoneeseen.
Tänne mä oon jo vähän pakannut kaikenlaista. Tuossa on tämmönen kori, missä on mun hiusjuttuja. Tuossa jumppapatja, pilatesrulla ja vaatteita. Meille tuli pieni ongelma, kun tohon tuli joku tommonen pakettiauto. Ja meidän piti ajaa meidän oma auto tohon ja laittaa ne kamat siihen. Sieltä tulee meidän auto. Eilen oli siis muuttopäivä, me ajettiin Tampereelta Ouluun ja sit roudattiin paljon kaikkia kamoja. Me eilen jo koottiin tämmönen Ikean pieni hylly. Sitten me koottiin tämmönen astiakaappi. Ja sitten koottiin tämmönen kaappi. Ja mitäkään muuta kaikkea me ehdittiin vielä tehdä. Täällä mulla on nyt vaatteiden purkaminen käynnissä ja matto laitettiin. Ja sänkyyn myös uusi patja. Ja täällä on nyt tämmönen pienehkö kaos käynnissä. Koska tosiaan kamaa on paljon, mitä tänne piti tuoda. Ai niin, ja sit vielä vessaan me koottiin uusi tommonen allaskaappi. Tässä on myös meidän uusi hylly, missä on hieno kukka ja ananas. Kohta kello onkin sen verran, että pitää lähteä töihin, koska mä siis sain täältä Oulusta töitä. Ja nyt on siis tosiaan mun eka päivä täällä Oulussa silleen, että mä asun täällä. Ja tänään mä lähden sitten töihin, varmaan tosi joskus vartin päästä. Mä äsken laitoin tänne sohvalle nämä meidän uudet ananastyynyt. Tämmöiset ihanat kiiltelevät ananastyynyt.